siellä Turun tiellä töissä siinä. Olin. Siinä on 2 hierontapaikkaa vierekkäin, niin sä olit toisessa töissä. Joo. Kauassa siellä suurin piirtein olit? Puoli vuotta. Joo. Siinä on vieressä toinen hierontapaikka, niin kuka turenkilainen nainen siihen tuli joka aamu? No siellä omistaja on Ipa Vilpola, Jounin vaimon kaveri ja omistaa siellä. Se kävi joka päivä siellä käymään. Koska hänen kaveri. Jounin vaimo tuli joka aamu sinne. Mm-hmm. Ja kuinka kauan Jounin vaimo oli siellä? Yleensä 8-2 asti arkisin, mutta ei viikonloppuna. Miksi oli tämmöinen aika? Koska hän vie tyttö sinne päiväkotiin, sen jälkeen hakee kello 2. Voiko sanoa, että Jounin vaimo oli joka päivä täällä hierontapaikassa? Arkisin, joo. Voi olla silloin, kun mä olin siellä, mutta sen jälkeen en tiedä. Joo. Mä olin siellä joka päivä, mä näin, koska kävikin hakea velka sen jälkeen, kun olin siellä. Eli sä olit siinä viereisessä paikassa töissä, niin silloin kun sulla oli ollut asiakas, niin tää Vilpolan vaimo tuli sinne sun puolelle hierontapaikkaan ja haki velkarahaa sinulta. Joo. Aika usein. Jos mä en saa rahaa antaa sille, sitten alkaa puuttua mulle huonosti, ja kun mä en ole antanut. Alkaa puhua huonosti. Joo. Se pitää maksaa ja se pitää antaa mulle rahaa ja tämmöistä. Muistaaksä millä autolla Vilpolan vaimo tuli joka aamu sinne? No Mersu. Minkälainen Mersu? Mikä sinne auto se oli? Minkä värinen? Blonde. Mikä? Mikä suomeksi on? Sellainen. Ruskea. Ei ruskea. Mersun pikkuauto, iso auto. Bronssi. Bronssi. Joo, bronssi. Okay. Oliko semmoinen Mersun henkilöauto vai korkea auto? Korkea auto. Korkea auto. Selvä. Eli näin ja sitten näin. Joo, ok. Näkikö kukaan sun kaveri, että Vilpolan vaimo menee hierontapaikassa sijaitsevaan hierontahuoneeseen asiakkaan kanssa? No, en mä tiedä näkeekö, mutta joskus mä kuulin vaan, että sekin teki töitä. Tai oli asiakkaan kanssa huoneessa, mutta muuten mä en tiedä. Mä vaan kuulen. Niin, ei se mun asia. Elikkä sitä mitä siellä hierontahuoneessa tapahtuu, niin sitä ei kukaan tiedä. Ei kukaan tiedä. Mutta on vaan että se vaan kävi siellä hierontapaikassa, koska se on hänen kaveri, ei hänen paras kaveri omistaa siellä. Kävi vaan siellä sanoi, että käymään ja syömässä. Mutta kuulin vaan, joku sanoi, että hän tekee myös välillä töissä tai oli asiakkaan kanssa huoneessa. Niin. Kaveri on näkenyt. Niin, eli joku sun kaveri oli nähnyt, että Vilpolan vaimo on mennyt hierontahuoneeseen asiakkaan kanssa. Joo. Mulla asia mä en tiedä, koska mä en kiinnosta, mutta pääasia, että hän on menee odotella siellä aika usein, että mä saan rahaa. Ja sitten hän saa ottaa minulta. Joo. Vilpolan vaimolla ei ole muuta tekemistä ollut sitten, kun tulla tänne hierontapaikkaan koko päiväksi. No, ei mitään muuta, kun on rikas ihminen, mies tekee töitä kunnan talous töitä, on rikas ihminen ja sitten vie vaan lapset kouluun, sitten odottaa vaan silloin, kun pääsee kouluun, sitten hakee kotiin. Päivä voi olla siellä hierontapaikassa. Niin. Joo. Kävikö sä koskaan sinne hierontapaikkaan maksamassa näitä omia velkoja, missä Vilpolan vaimo oli? Välillä, jos mä saan rahaa, mä käyn mahdollista maksaa heti. Joo.
Mieluummin maksan nopeasti, koska se aiheuttaa mulle aika paljon. Heti kun mä näen silleen, mä olen siellä töissä, heti kun mä näen, se tulee auto sinne pihaan, mä ahdistan heti, taas tulee sitten koko ajan. Mä haluan maksaa sille velkaa loppuun ihan. Eli joka kerran, kun sä kävit maksamassa siihen toisen puolen hierontapaikkaan, niin Vilpolan vaimo oli siellä joka kerran. No kun mä tiedän, se oli siellä sitten, kun mä saan rahaa päivällinen, sitten mä annan sen. Jos mä en saa sitten, se lähtee kotiin, sitten laita viestiä, että tuo mulle illalla, kun saa rahaa tai Joo. No sehän nyt on pääasia kuitenkin, että joku sun kaveri on nähnyt sen, että Vilpolan vaimo on mennyt sinne hierontahuoneeseen asiakkaan kanssa. Niin, kaveri sanoi, että sekin teki töitä, kun kerran hän kävi siellä ja näkee vaan, että kaveri sietää kanssa pois sieltä. Eli kukaan ei tiedä, mitä siellä hierontahuoneessa on tapahtunut, mutta... Ei kukaan tiedä, Niin. enkä mäkaan tiedä, Niin. enkä mä halua tietääkään. Niin. Ei mun asia. Niin. Että voihan olla, että siellä hierontahuoneessa on tapahtunut jotain ihan perinteistä taihierontaa. No, en mä tiedä. Niin, kuka tietää? Ei kukaan. Niin. Sitä ei mun asia. Se on vähän niin kuin Jounin asia, eikö se ole? No, silleen. Tää. Joo, niin pitää tietää itse. Niin, Jounin pitää itse tietää, mitä vaimo tekee. Niin. Ei vaan haukku toisen. Niin, ei haukkua toisia tästä hierontatyöstä, vaan pitää seurata, mitä oma vaimo tekee. Mun asia se riittää, että mä saan maksettu velkaa. Sinne perheelle. Joo. Siinä on mulle tarpeeksi. Joo. Aiheuta elämäänkin tapahtuma. Joo. Sen jälkeen en halua kuulla ollenkaan mitään. Joo. Mites tää, kun sä olit kummallekin näille velkaa sitten, sä olit velkaa Jounille ensin sä olit tälle naiselle ja sitten sä olit tälle Jounille velkaa, niin mites tää vaikutti sun elämään? Menikö elämä hyvin vai menikö Mene ihan sekä.